Tervetuloa kaikille Turku Safan arkkitehtuuripodcastin pariin. Tänään meillä on ilo ja kunnia saada podcastiin toinen vetäjähahmo ja ei kukaan muu kuin Turku Safan puheenjohtaja Miska Laine. Tervetuloa. Kiitos. Kiva olla täällä. Joo, on erittäin kiva, että saatiin aikataulut sopimaan ja saatiin sut tänne meidän eräpohja-arkkitehtien pieneen toimistomaiseen luolastoon tänne Kaarinan keskustaan. Tänään aiheena on kaavoitus ja kaupunkisuunnittelu, koska sä olet niille, jotka ei tiedä, niin Miska on kaavoitusarkkitehti Turun kaupungilla. Niin mä ajattelin sen ympärille rakentaa ja saadaan vähän esiteltyä sua ja sun elämää ja arkkitehtuuriuraa ja tällaista, jos käy. Joo, se kuulostaa hyvältä. Tästä aiheesta mulla voi olla jotain sanottavaakin. Joo. Sä oot ihan nopeasti, katsotaan sun taustoja, että sä oot opiskellut tuossa jättimäisessä Turussa, tuossa Göteborgissa. Arkkitehdiksi. Miten sä päädyit Ruotsiin? No siinä oli vähän semmoisia elämänvaiheita. Kävin matkaoppaana siinä välissä ja löysin sieltä sitten tyttöystävän ja muutin sen perässä Ruotsiin. Ja sitten jäin sinne opiskelemaan sitten samalla. Joo. 2017-2022 niin siellä opiskelin siellä Göteborgissa, Chalmersin yliopistossa. Mikä sut sai tulee niinku Turkuun takaisin? Miksi meillä on näin iso kunnia saada tällainen herrasmies tänne? Siinä oli tietysti Turku on aina ollut mun kotikaupunki. Että täältä seudultahan mä olen lähtenyt maailmalle silloin joskus parikymppisenä just ekaksi Tampereelle opiskelemaan informaatioteknologiaa diplomi-insinööriä, ja mä huomasin, että se ei ollutkaan mun juttuja. Miten voi olla? Niinpä. Kyllä siinä olisi enemmän rahaa tehnyt sillä lailla, jos olisi malttanut. Mutta joo, sen jälkeen maailmalle ja nyt sitten oli paluu kotikunnoille parantamaan tätä Turun seutua sitten näillä ulkomailta tuoduilla opeilla. Onko tämä muutto harmittanut? Onko se kaikki mennyt hyvin? Onko se vastannut odotuksiin? Millainen kaupunki tämä on, tämä Turku? Kyllä mä siis Turusta tykkään ja on täällä nyt paljon parantamisen varaa, mutta sitä varten mä tänne tulin tekemään Turusta parempaa. Ja ilmasto tässä nyt on suurin murhe. Göteborgin kesät oli semmoisia trooppisia. Eikä Turussakaan nyt kesällä mitään valittamista ole, mutta se, että se talvi kestää 9 kuukautta, niin se on aika raskasta. Joo. Osasitko se ruotsia muuten ennen kuin sä menit siihen vai opitko se matkan varrella? Ennen kuin mä lähdin täältä niin kuin Suomesta, niin mä en osannut. Sitten mä opin siellä matkaopasuralla ja siinä kohtaa, kun mä muutin Ruotsiin, niin sit mä puhuin se ruotsia ihan sujuvasti jo. Mikä oli vähän niin kuin vaatimuksenakin, koska se koko bachelor-vaihe siellä oli ruotsiksi. Joo, miten se, sä oot opiskellut ruotsissa, niin ja mä olen opiskellut englannissa, niin me ei kumpikaan tiedetä, mikä on suomalainen arkkitehtikoulu, mutta spekuloidaan vähän silleen. Spekuloidaan, haukutaan tietämättämme. Joo. Oliko se tämmöinen akateemisesti vapaa ura siellä yliopistossa vai onko se niinku aika järjestelmällistä, kaikki valmistuu, tekee samantyyppisiä asioita ja valmistuu samaan aikaan? Mikä se juttu? Joo, nämä ekat 3 vuotta oli siis tosi järjestelmällisesti suunniteltu, että kaikki teki täysin samaa juttua. Ja sitten maisterivaiheeseen tultaessa siinä oli 2 eri linjaa. Toinen oli sitten enemmän tämmöinen ympäristösuojeluun keskittyvä ja sitten toinen oli kaupunkisuunnitteluun. Et kumpikaan niistä ei ollut pelkästään rakennussuunnittelua, vaikka molemmissa oli vaihtoehtoina ottaa rakennussuunnittelukursseja myös, tai näitä studioita. Ja mä sitten otin tietysti tämän kaupunkisuunnittelustudion, tai siis linjan, ja valitsin siellä sitten studioita sen mukaan. Muutaman kaupunkisuunnittelustudion ja sitten muutaman rakennussuunnittelustudion, niin siitä mun maisterivaihe sitten koostus. Joo, eli sulle on myös niin kuin rakennussuunnittelu on ihan peruskauraa, että sä oot paljon sitä opiskellut kuitenkin, vaikka oot kaavoitusarkkitehti. Joo, kyllä. Enemmän oikeastaan tämä niin kuin opiskelut suuntautu sinne rakennussuunnittelun puolelle.
sanoisin rakennussuunnittelua ja sen on pieni hipaus kaupunkisuunnittelua. No, mutta miksi teet sen päätöksen sitten täällä, että sä menet kaavoitusarkkitehdiksi, etkä niin kuin rakennussuunnittelufirmoihin? Siinä oli vähän tämmöinen niin kuin pieni illuusion rikkoutuminen siitä, että mitä niin kuin rakennusarkkitehtinä pääsee tekemään isommassa firmassa. Ei paljon. Niin, ei paljon tosiaan. Tämä kaavoitusarkkitehdin paikka on semmoinen, että sitä kompensoidaan helvetin huonolla palkalla. Niin, et saa tehdä mitään, mutta et saa palkkaakaan. Joo. Niin, niitä kaavoitusarkkitehdin paikka on vähän semmoinen, että siinä saa oikeasti vaikuttaa siihen, niin kuin millaista Turkua me tehdään. Ja tuntuu oikeasti siltä, että mun työlläni on merkitystä. Että en mä ole siellä piirtämässä niin kuin ikkunan karmea johonkin toisen suunnittelemaan taloon, vaan mä oikeasti suunnittelen sitä niin kuin isompaa kokonaisuutta ja pystyy tekemään suuremman vaikutuksen. Ja mulla on vähän tämmöisiä niin kuin ilmastoaktivistin niin kuin piirteitä itsessäni kanssa, niin siihen tää on niin sanoisitko, että kaavoituksella päästään paremmin ilmastoasioihin kiinni kuin rakennus? Siis ihan, en ole ajatellut, että kummassa olisi enemmän niin kuin merkitystä, että onko se, kuinka paljon ja mitkä ne työkalut kaavoittajalla on niin kuin tehdä ekologista lopputulosta, ekologista kaupunkia? No siis periaatteessahan meillä on kaikki mahdollisuudet, koska kunnilla on vielä kaavoitusmonopoli, niin me pystytään ihan määräämään, että millaista rakennusta tänne pystytään pystyttämään, mutta aina se on tietysti neuvottelua ja niin kuin kompromissien tekemistä ja etsitään yhteisiä tavoitteita sekä niin kuin maanomistajan että kaupungin välillä. Ja Turun kaupungilla me nyt kehitetään paljon tämmöisiä niin kuin ympäristöfiksuja ratkaisuja, että ollaan kehitelty just jotain, niin kuin, että määrätään rakennusmateriaaleja, että hiilijalanjälki on just olin tuollaiset, että kun nyt ensi vuoden alusta alkaa pakollinen hiilijalanjälkilaskelma, niin, eli kaavaan saattaa nyt tulla vaatimuksia, että hiilijalanjälki on joko niin kuin puurungon tai niin kuin pienempi. Että se, mikä puurungosta tulee, on hiilijalanjälki tai sitten pienempi, koska siinä on mahdollista myös, että kun ne kaavat on kumminkin semmoisia tarkoitus olla niin kuin 50-100 vuoden, siihen ehti rakentaa muutaman talon, niin sitten sen saman kaavan aikana, elinaikana, niin siihen pystyisi sitten tulevaisuuden teknologiallakin, jos tulee niin jotain parempia materiaaleja, vielä runkomateriaaleja keksitään kuin tämä puurunko, niin sitten ei ole määrätty nimenomaan puurunkoa, vaan on määrätty, että puurunko tai parempi. Joo, se on ihan totta, että jos sanotaan, että jos Keski-Eurooppa tai Eurooppa esimerkiksi ottaisi puurakentamisen, ne pakottaisi tavallaan puurakentamiseen, niin sitten meillä tulee ihan ongelma niin kuin puun saamisen kanssa, eli että sitten toivottavasti tulee vielä niin kuin jotain sen rinnalle. Joo, no se mitä niin kuin puurakentamiseen käytetään tänä päivänä on niin pieni murto-osa siitä, mihin puuta käytetään yleensä, että se on niin kuin hirveät puun haaskuuta mun mielestä, että siitä tehdään niin paljon tämmöistä sellua ja kaikkea niin kuin tämmöistä tavallaan hukkamateriaalia. Että kyllä meidän metsissä on varaa vielä rakentaa vaikka 10-kertaisesti enemmän, mitä tällä päivänä rakennetaan. Luultavasti paljon enemmänkin. Tähän me oltaisiin voitu tietysti etsiä jotain lukuja silleen, kun oltaisiin valmistauduttu tähän podcastiin. Ei näitä onneksi kuuntele ketään. Niin te kuuntelijat, niin te voitte käydä itse katsomassa sitä, että kuinka paljon meidän metsistä menee niin kuin rakennusteollisuuteen ja kuinka paljon menee paperiksi ja kaikeksi muuksi. Niin. Joo, ja soittakaa meille sitten. Tämä on suora lähetys. Joo, ruudussa näkyvän numero. Niin, hei, jos sulle käy, niin mua kiinnostaa se. Mun tausta on kokonaan niin kuin rakennusarkkitehtuuri ja mä oon tehnyt kaavan muutoksia. Et se on mun kosketuskaava, että se tehdään yksityisellä puolella monesti. No itse asiassa sen kaavan muutosprosessin tekee kyllä virkamiehet kaupungilla. Meiltä tulee vaan kaavatyylinen piirros, joka sitten piirretään pitkälti uusiksi asiantuntijoiden toimesta, mutta se nyt on se prosessi ja se on ainoa, minkä mä niinku sinänsä tunnen. Mun isä on tosiaan teki pitkän uran kaavoitusarkkitehtina
joten hiukan ihan pikkasen tuttu toimintaa. Mutta jos voitaisiin ihan tämmöinen peruspaketti käydä simppelisti läpi, että mitä kaavoitus on, mitä jos tuosta otetaan joku pelto, niin mitä tapahtuu? No siis kaavoitushan lähtee siitä, että joko maanomistaja jättää meille aloitteen, tai sitten jos kaavoitetaan kaupungin maata, niin kaupunki tekee itse niin kuin kaava-aloitteen, joka sitten meillä tehdään nykyään esiselvityksiä. Esiselvityksessä tutkitaan niin kuin tämmöiset törkeimmät jutut, että mitä tai karkeimmat jutut, että mitä tälle, onko tässä kaavassa mitään mahdollisuuksia, onko tästä niin kuin hyötyä kaupungille, onko tästä hyötyä maanomistajalle, mitä tavoitteita tälle asetetaan näin. Sen jälkeen ja mitkä sen vaikutukset voisi olla luontoon? Tai? Nimenomaan, joo, mutta hyvin karkeasti vielä tässä vaiheessa. Että on niin tämmöinen esiselvityksen tarkoituksena se, että niin kuin, onko tämä niin täysin järjetön ajatus, mikä jotkut on joskus täysin järjettömiä ajatuksia. Ja sitten sen jälkeen se lisätään sitten kaavoitusohjelmaa. Että siellä on niin kuin suunniteltu moneksi vuodeksi eteenpäin jo, miten Turku kehitetään tästä eteenpäin. Sitten jos tulee semmoisia oikein hyviä hankkeita, niin niitä voidaan laittaa sinne kaavoitusohjelmaan sitten niin kuin lähemmäs tätä näin. Ja jotkut laitetaan sitten sinne hamaan tulevaisuuteen, että katsotaan, että jos meillä olisi vaikka rahaa 10 vuoden päästä toteuttaa tämmöinen hanke, niin laitetaan se sinne. Onko yleiskaava se niinku semmoinen niinku kattavin? Joo, yleiskaava on se, mikä ohjaa tavallaan kaavoitusta. Siellä on niin kuin määritelty, mitä alueet niin kuin kehitetään asumista, mitä alueet suojellaan, millä alueella on niin kuin luontoarvoa tai rakennushistoriallisia suojelutarpeita. Niin tämmöisiä on kaikkea selvitetty yleiskaavassa. Joo, ja sit siitä, mikä se seuraava aste sitten? Se on sitten asemakaava jo suoraan. Yleiskaava ja asemakaava välissä ei ole mitään kaavaa. Niin, siinä on seuraava sitten ylöspäin on vielä maakuntakaava. Okei. Mikä tulee sitten? Miten sitten, löytyykö, siis, joo, ja maakuntakaava on sitten ihan kansallinen. Joo. Mihin jotkut Tampere ja Turun välinen moottoritie, mihin kaavaa se? Onko se maakuntakaava? Miten semmoisten kehittyy? Onko se... Se on sitten jo niin kuin valtakunnallisia suunnitelmia. Että se ei ole niin kuin, me ei Turussa lähdetä itsekseen sitä keksimään, että miten tätä voisi parantaa. Niin, kun nyt on esimerkiksi tunnin junat ja tämmöiset tapetilla ja näin, niin kaavoitusprosessi varmaan senkin. Okei. Joo, ja sitten niin tosiaan, kun se kaava on vihdoin kaavoitusohjelmassa, laitetaan käyntiin, niin aloitetaan osallistamisella. Eli kysellään sieltä alueen asukkailta mielipiteitä tästä. Esitellään niitä. Esitellään meidän tavoitteita tälle kaavalle ja kysellään niin kuin lähinnä reunaehtoja ja yleensäkin vaan mielipiteitä alueen asukkailta, että millaisia asioita tulee ottaa huomioon heidän näkökulmastaan. Ja pyritään parhaimmillaan mukaan ohjaamaan kaavoitusta siihen suuntaan, mitä ihmiset on mieltä. Ihmiset oikeasti haluaa. Joo, mulla on sellainen kuva just, että moderni kaavoitus on menossa yhä tämmöiseen osallistavampaan suuntaan. Et se on ennen ollut vaan semmoinen niin kuin lakipakote, että esitellään kaava tietyssä torvessa. Kukaan ei muuta kuin asiasta oikeasti kiinnostuneet käy katsomassa näitä kaavoja. Mutta nykyäänhän järjestetään yleisötilaisuuksia ja ihmiset saa kommentoida. Eikö se ole aika raskas prosessi? On se, mutta kyllä se on niinku ihan hyvä suunta, kehityssuunta, että oikeasti osallistetaan ihmisiä, koska niin kuin me tässä jo me ehdittiin puhua, niin ihmisillä tulee enemmän semmoista omistajuutta näistä alueista ja tästä on niinku tehty kokeiluja ja mitä enemmän ihmiset kokee niinku omistajuutta alueistaan, niin sitä parempaa huolta ne pitää niistä. Että semmoiset alueet, mitkä tuntuu vähän semmoiselta niinku heitteille jätetyiltä, on semmoisia, kenen kukaan ei tunne niinku omistajuutta. Ja se omistajuuden tuntu lähtee just siitä, että se kaavoitus on tehty myös osallistamalla. Osallistamalla on myös semmoisia kauniita ajatuksia, että käytetään tätä niinku korkeasti koulutetun kansan asiantuntemusta hyväkseen. Että siellä voi tulla niinku tämmöisiä hyviä huomioita, mitä ei välttämättä niinku kaavoittaja olisi muuten tullut ajatelleeksi. Ja sitten vielä tämä niinku paikallistuntemus. Että kaavoittajilla on isot alueet, mutta sä tunnet oman takapihas parhaiten. Niin, että jos siellä on se yksi iso tammi jossain, niin. Että se on aika tärkeä, että siellä, joka ei kartassa sen ihmeemmin ehkä erotu. Nimenomaan. Joo, se onkin ihan totta. Ja just jotain tämmöisiä, että kaikki
käyttää tämmöistä oikotietä täällä aina. Ja tämmöistä, mitä ei niin kuin kaavoittaja välttämättä näe kartasta tai niin kuin yhdellä, kahdella, kolmella maastokäynnilläkään, niin tuu tämmöisiä niin kuin asukkaiden tavallaan tapoja. Tätä asukkaiden elämää siellä paikalla ei pysty todistamaan, koska kaavoittajalla on vähän kiire, niin ei voi muuttaa sinne 8 kuukaudeksi tarkkailemaan. Kuka niin kuin asettaa sen, että esimerkiksi sen niin kuin alueellisen paineen esimerkiksi rakentaa asuntoja, niin että mikä se työryhmä on, joka päättää, että 70 000 neliöä asuntoja tähän alueelle? Tai niin kuin, että syntyykö se orgaanisesti siinä matkan varrella näiden tutkimusten pohjalta, vai onko siellä niin kuin, että jollain on, että jos aloitteen tekijä on maanomistaja, niin hän sanoo, että mä haluan 70 kerrostaloa tähän alueelle? Joo, no siis yksityisen maanomistajan kohdalla se on just noin, että hän sanoo haluavansa sinne 70 000 neliöä kerrostaloja ja sitten lähettää sen kaava-aloitteen meille ja sitten me just siinä sisällytysvaiheessa tutkitaan, että tämähän on tämmöistä pientaloaluetta, että tänne ei oikein sovi nämä kerrostalot. Et jos me voitaisiin miettiä tätä vähän vielä uudestaan, tätä suunnitelmaa. Ja sitten... Ja nämä, niin kuin, mitä alueita valitaan kehitettäväksi ja missä kohtaa, niin nämä on just siitä kaavoitusohjelmasta, että miten ne aikataulutetaan ne kaavat. Joo. No mutta sitten kun se on kaavoituksen käynyt läpi, niin tehän niin kuin esittelette sitten tämmöiselle lautakunnalle, vai kuka nämä kaavat hyväksyy? Joo, se on pienemmissä kaavoissa kaupunkiympäristölautakunta ja sitten kaupungin valtuusto isommissa kaavoissa. Et ne on niinku kaavan valmistelijan eli kaavoitusarkkitehdin tavallaan harkinnan vallassa, mutta on meillä tietysti sääntöjäkin siihen, että miten niitä arvioidaan niiden kaavan laajuuksia ja niiden kaavan merkityksiä. Ja kuinka paljon teillä on päätäntävaltaa siinä, että okei, että teidän läpi menee jonkunnäköinen prosessi, te keräätte kaiken tiedon ja sitten te esittelette, te ette päätä kaavaa kyllä tai ei tai näin, mutta teillä on varmaan ollut, niin kuin, te olette muokannut siitä tässä prosessin aikana jonkunnäköisen, mikä teille kävisi niin kuin kaavoitusasiantuntijoina, koska jotenkin kun mä näen tämmöisen pienen koukeron, että mä oon maanomistaja, ja jos mulla sattuu olemaan vielä vähän poliittisia kytköksiä sinne lautakuntaan, eli mä pistän näin, sitten se käy tämmöisen kaavoitusprosessin läpi, ja sitten sen jälkeen mulla on omat miehet ja naiset ja muut äänestämässä mun 70 kerrostalon puolesta omakotitaloalueelle. Onko tämmöiseen, niin onko sinulla sellainen kuva, että tämmöistä tapahtuu? Tai... En mä usko, että sitä paljon ainakaan pääsee tapahtumaan. Siellä lautakunnassa on kumminkin eri puolueiden edustajia, että harvalla on kytköksiä niin kuin joka puolelle niin kuin poliittista. Voiko teillä tulla niin kuin sellainen, että me ei esitellä tällaista, tai me on pakko esitellä, mutta me sanotaan, että on ihan perseestä? No kyllä sä valmistelet sen kumminkin asian semmoiseksi, että sä kehtaat laittaa nimesi sinne alle silloin, kun se menee esiteltäväksi. Joo. Ja kyllähän sieltä on niinku mahdollista tietysti, että sä oot niinku valmistellut semmoisen hyvän kaavan ja se menee lautakunnan päätettäväksi. Ja lautakunnasta tulee päätös, että ei kelpaa, että tähän pitää tehdä muutoksia. Niin sitten tehdään muutokset ja viedään uudestaan esiteltäväksi. Että ei sitä niinku itse saa aina tahtoaan läpi. Että kyllä se on se niinku päätöksentekijät, jotka sen viimeisen päätöksen siellä aina tekee. No kuinka sä näet, että raha siinä on, niinku, totta kai se on iso yhtälö, rakennusbisnes on iso yhtälö. Mm. Miten paljon rahaa ja sellainen ohjaa, pääseekö ne ohjaa kaavoitusta? Tuleeko sulle soittoja ihan näin niin kuin rehellisesti? Tuleeko sulle soittoja jostain, että voiko sä nyt jumalalta pistää 2000 lisää tuohon? Onko tarjottu Espanjan matkoja? Mulle ei ole vielä tarjottu. Annatko puhelinnumeron? Niin, kesäkuussa olisi vielä loppukuusta aikaa. Joo, mä luulen ensinnäkin, että jos niitä puheluja tulee, niin ne puhelut menee vielä korkeammalle taholle. Että sitten painostetaan meidän esimiehiä näin. Tietysti kaavoittajallekin voi suoraan soittaa, mutta joo, aika hyvän tarjouksen saa ehdottaa, että mä muutan sitä mun kaavaa niin sen perusteella. Joo.
Joo, se on kyllä kiva. Suomessa pystyy virkamieskoneistoon niin kuin luottamaan, vaikka jotain jossain aina parjataan, mutta ei nyt välttämättä kaupunkisuunnittelu, mutta yleisestikin virkamiehistö. Kyllä Suomessa on aika hyvin näitä. Me voidaan vitsailla tämmöisestä asiasta. Italiassa ei paljon vitsailtaisi. Kun se olisi ihan todellisuutta, että tälläkin viikolla saisit ottanut jo tullut uuden Mersun tuohon, etkä 801 bussi. Niin, jep. Vähän tieto tullut tästä itse kaavoitusprosessista, niin kaavoituksen ainoa tietenkin merkitys on luoda hyvää kaupunkikehitystä, kaupunkikuvaa rakennettua ympäristöä. Sitten loppujen lopuksi, pystytkö sä nimeämään jonkun hyvän kaupungin? Mikä on niin kuin kaavoituksen syytä tai kaavoitus on iso osa sitä kaupungin hyvyyttä? Joo, ei ole tarpeeksi tullut matkusteltua, että mä osaisin sanoa mitään kivempaa vastausta tähän kuin Barcelona. Että se on semmoinen, se on helppo vastaus, mutta siihen on ihan syynsä, että se on helppo vastaus. Joo, se on tosiaan niin kuin ristiriitainen, kun katsot sitä Barcelonan karttaa tai taloa, tai siis niin kuin kuvaa taivaalta, kun se on niin fasistinen, siis niin pakotettu, jokainen kortteli on samanlainen, ne korttelin kulmat on poistettu ja sitten ne kaksi isoa tietä poukkoilee siellä, joka jakaa koko kaupungin. Ja sitten niin kuin voisi kuvitella, että se olisi monotoninen tämmöinen epämiellyttävä, mutta se on niin monimuotoinen. Jokainen kortteli on kuitenkin täysin tunnistettavissa. Korttelit koostuu erilaisista rakennuksista ja että se on niin kuin, se on sen sijaan, että se olisi monotoninen, se on antanut itse asiassa aika hyvän sellaisen selkärangan niin kuin kaikelle monimuotoisuudelle. Nimenomaan. Mitä muuta? Miksi se on muuten? Ja Barcelonassa nämä niin kuin megakorttelit tarjoavat hyvät mahdollisuudet niin kuin, tavallaan semmoisen kävelykeskustan luomiseen. Että kaupunki ei, vaikka sekin nyt on suunniteltu tietenkin autoja ajatellen, mutta siellä on niin kuin säästetty tilaa sille kävelijällekin. Milloin Barcelonan kaava? Onko hajuakaan muuten? En mä jaksa ruveta googlettaa. Joo, mä en uskalla lähteä spekuloimaan. Sääli, että ei tiedetty tätä, niin tämä olisi ollut ihan hyvä tietää, että onko se ennen siis autojen alkua tehty, siinä on, mä en tiedä mikä, mua on jotenkin aina mä oon jo tykännyt ennen autoja, ennen modernismia, siis vanhat kaupungit. En mä tiedä, onko kukaan, joka sanoo, että vanhat kaupungit on hirveitä. Ei varmaan olekaan. En mä usko, että on. Että siinä on jotenkin, se on niin inhimillinen, koska ne on edelleenkin vaan niin kuin elävien olentoja, että hevoset, ihmiset, niille ja aasit, niin kuin Corbusierin aasintiet, mitä hän halveksui näitä kinttupolkuja suomalaisittain, että talot on sekaisin ja siellä mennään näin, koska vaikka Corbusier mun mielestä kuitenkin tärkein modernisti ehkä ja yksi 105 vuoden, 200 vuoden varmaan parhaimpia rakennusarkkitehtejä. Ja jos ajattelee, että niinkin överi lahjakkuus siis kaikella tavalla, niin miten voi olla niin paska kaupunkisuunnittelija? Tiedät varmaan, että tarkoitan Pariisin. Että ajattelee, että sulla olisi Pariisin ongelmat tänä päivänä, niin sulla olisi se 3,5 miljoonan lähiö. Ei jumalauta. No, onneksi jäi konseptitasolle. Joo, mutta siinä on varmaan ollut sitä, että kyllähän Corbusier on aina ollut niinku tavallaan aikansa, vähän niin kuin aikansa edellä ehkä jopa, mutta siis kumminkin niinku tehnyt. No hän loi sitä aikaa. Nimenomaan. Siis hän oli Mutta tämmöistä kehityskulkua kumminkin, ettei niinku, että se on autot ollut suuri juttu silloin ja hän on niinku autoille sitä tehnyt, tätä kaupunkia. Ja kyllä semmoinen niinku lähiömallinen on niinku
niin kuin toimiva ratkaisu. Paperilla hyvä. Niin, paperilla hyvä. Et eihän se, just, että eihän niin kuin, jos sä otat tuosta jonkun vanhan kaupungin, jonkun oikean italialaisen vuorikylän, niin, ja yrität sitä tänä päivänä myydä, että tässä olisi hirveän kiva, että tässä ei yhtä ainut suoraa kulmaa ja kaikki on vaan vinoa ja näin, niin eihän se menisi läpi. Ei se ole niin kuin, ihanne, mutta se on jotenkin miellyttävä se semmoinen satojen vuosien aikana orgaanisesti kasvaneet kaupungit, lähinnä ilman kaavoitusta. Vaikka ei se aina rakentamista on ohjannut erinäiset idioottimaisetkin lait. Missä maassa oli se, että ei tarvitse verot maksaa, sit kun on 4-5 puolta kiinni, eli seinät ja katto. Sitten ne jätti aina yhden seinän pois. Kreikassa ainakin. Kreikassa, joo. Eli rakentamista on aina ohjattu, että kyllä niin kuin kaavoitus on aina kuitenkin. Ja sitten noi palot, että minkä takia Turussakin Engelin kaavaa, että Turun palo, että ei voida tehdä puusta tiivistä. Ja jolloin, niin kuin, jos sä teet uustuotantoa, tekisit Turkuun niin kuin kinttupolkusta vanhaa kaupunkia, niin siihen kun sä laitat talojen väliin 8 metriä, niin ei se olekaan enää sama. Jep. Kun se pieni, mikä tämä Turun vanhimpia katuja tässä Suurtorilta siitä mennään läpi, se pieni sola, joka on niin miellyttävä. niin, jos sellaisia rupeaisi, sekin kun olisi 8-metrinen väli, niin ei se paljon enää niin kuin, olisi niin mukava. Niin mitä sä oot mieltä, että voiko nyt kun tätä Corbusierista puhuttiin, niin onko kaupunkisuunnittelija ja rakennussuunnittelija, onko ne jo niin spesifiset, onko ne eri ihmistyypit? Kyllä mä sanoisin, että niinku sama hyvää kaupunkia kaikki haluaa tehdä, mutta on niinku rakennussuunnittelussa ja kaupunkisuunnittelussa todella niinku eri lähtökohdat, mistä lähdetään. Kaupunkisuunnittelussahan niinku suunnitellaan julkista tilaa, ja rakennussuunnittelussa niin kuin iso fokus on siinä, että miten se sisätila toimii siinä rakennuksessa. Kun kaupunkitiloja suunnitellaan, niin siinä suunnitellaan lähinnä sitä ulkopuolta, että miltä se näyttää sitten niin kuin kaupunkikuvallisesti ja miten se toimii niin kuin liikenteen näkökulmasta, millaisia luontovaikutuksia, sillä on ympäristövaikutuksia ja kaikkea tämmöistä. Niin siinä on niin kuin eri asioita otetaan huomioon, mutta ei se välttämättä eri ihmistyyppiä ole sitten kumminkaan kaupunkisuunnittelija ja rakennussuunnittelija. Ainakaan toivottavasti. Eli sun mielestä voi olla, yksi ihminen voi olla sekä hyvä kaavoittaja että hyvä rakennussuunnittelija? Toivottavasti. Vaan Turussakin on yksityisiä kaavoja, tai tietää, että on ihan niin kuin yksityisiä arkkitehtifirmoja, jotka on tehnyt tämmöisiä tilauskaavoja, niin että on tosi hyviä arkkitehtejä ja sitten on hyviä kaava-alueita. Nyt kun yrittää muistella, ei tule yhtään. Tarmo Mustonen. Joo. Se on Hirvesalossa, on se. Mun mielestä se Hirvesalon koulun takaa taitaa olla sen. Onko? No, tämähän nyt on vähän huono. Näistä asioista voisi ottaa selvää ennen kuin puhuu. Mutta kuitenkin, että on siis hyviä esimerkkejä siitä, että on nyt kun mä mainitsin tuon yksityisen firman, voisiko sun mielestä, onko kaavoitus mahdollisesti yksityistä? Mitkä niin kuin heti tulee mieleen haittoja? Joo, ensimmäinen reaktio on heti se, että yksityistä on niin kuin paljon helpompi manipuloida. Me vitsailtiin tästä lahjomisesta jo etukäteen, niin siis niin kuin, kun sä oot yksityinen, niin sittenhän sä teet ihan täysin mitä tilaaja tahtoo. Niin, se on kyllä totta, että se näin julkisella puolella, niin sulla on sekä niin kuin, tavallaan yhteiskunnallinen vastuu takana, minkä painon etkä se tienaa yhtään enempää. Teekö se 70 000 asuntoa vai 30 000 asuntoa? Nimenomaan, jolloin sun se niin kuin ainoa lähtökohta siihen sun kannalta on se, että sä teet niin kuin hyvää kaupunkia kansalaisille, mikä on niin kuin tärkeää, että joku ajattelee niitäkin. Että kaikki ei ole niin kuin, pääomalähtöistä suunnittelua, vaan että siinä prosessissa on mukana joku, kenellä ei ole omaa lehmää ojassa. Joo, toi on hyvä. Sen takia mä ihmettelenkin, että on niin kuin mun mielestä aika kuitenkin on tehty niin kuin
kompromisseja sen mukaan, että ne miellyttäisi aika paljon niitä maanomistajia ja rakennuttajia ja näitä. Eli jotkut alueet ei ehkä ole mun mielestä tullut sille potentiaaliselle tasolle ihan siitä syystä, että sanotaan kerrostalotyypit on halvempaa tehdä tai järkevämpää tehdä. Paksurunkoinen tämmöinen pistetalo, joka aukeaa 4 eri suuntaan, kun esimerkiksi tehdä umpikortteleita, joka täytyy olla sitten jo aika kapea runkoinen ja näin, niin näitä alueita mun mielestä edelleenkin, ja mä en näe mitään muuta syytä kaupunginosissa tehdä tämmöisiä irrallisia palikoita, kuin että silloin saadaan 4 suuntaan ikkunat, jolloin saadaan kerrostehokkuus, saadaan 5-6 kämppää per kerros, sen sijaan, että me saataisiin niin kuin tämmöinen klassinen, että on 2 läpitalon kämppää, kaksioita ja sitten on toisessa päässä on hissit ja portaat ja sitten on 1 tai 2 yksiöä. Niin tämmöinen, niin se ei ole tarpeeksi tehokas. Aivan. Niin silloin mua, niin kuin, siinä mun mielestä haiskahtaa se, kun mä en löydä mitään muuta syytä kuin kädenojennus maanomistajille ja niiltä, ketkä tienaa näistä rakennuksista. Koska ei se ainakaan esimerkiksi Turussa eräskin uusi alue, jossa mun mielestä ei syntynyt kaupungin osaa tai kaupungin laajentumista, vaan tuli tavallaan kaupungin kylkeen lähiö. Joo. Niin tämmöisissä tapauksissa on varmaan siis jonkunnäköisiä kompromisseja tehdään kumminkin. Neuvotellaan, että mitä kun niissä on kaikkia puistoalueita, mitä sitten rakennetaan, sekä näitä kaikkia hulevesiasioita, että saadaan nämä hulevesipuistot ja tämmöiset, että se ei niinku... Niin se tehokkuus, joo, mä ymmärrän, että se kompromissi siellä, että okei, että rakennukset me hävitään, mutta me saadaan kaikki muu. Puistot, joo. Eli ja sitten tämmöisiä niinku parkkitaloja, kun rakennetaan, niin säästetään paljon niinku maa-alaa, että voidaan säästää semmoista niinku tavallaan imeyttävää maaperää, ettei kaikki on vedetty asfaltille päälle ja siinä on semmoinen niinku 10 hehtaarin parkkipaikka. Niin kuin Kaarina. Niin, vähän Kaarina niin on hyvä esimerkki siitä, että autopaikkojen väliin voi mahtua myös rakennuksia. Niin. Kannattaa seurata ihan kuulijoillekin tiedoksi molemmille, niin että Kaarinan sivuilta löytyy kommentteja Kaarina-kilpailun kilpailuun liittyen, ja siellä on hienoja muun muassa, että Kaarinassa on ihan liian vähän parkkipaikkoja, että pitäisi saada tämä kuntoon. Mä en ole missään nähnyt. Tämä on niin kuin yksi parkkipaikka. Asfalttikenttä. Joo, ja mä luulen, että tämä niin vaikeuksia pitäisi olla, että löytää parkkipaikan. On kuulemma. Koita päästä 12 R-kioskille. Sä et saa 4 metrin päähän autoa millään. Aivan. Mutta tämä on edelleenkin pysynyt tällaisena autokohtaisena. Me voitaisiin puhua Kaarinasta. Tämä on hirveän hyvä esimerkki siitä mun mielestä, mikä on, että tähän on tullut Kaarinan keskustaan virastotalon viereen tämmöisiä pistetaloja, niitä tulee 4. Joo. Niin se ei ole kaupunkirakentamista, se on lähiörakentamista, ja se ei ole luonut mitään yhteistilaa, mitään sellaista, että tästä voisi kehittyä hyvää. Tässä on joskus ajateltu, että tähän tulisi bulevardi, tästä purettiin jäätävän kokoinen betonitalo pois. Että tähän muistan vielä sen, siinä on semmoinen iso Kaarina Center. Ja tästä saadaan niin bulevardi. Yläkerrassa ja kaikki. Bulevardi, niin se on hienoa, se on paperilla, tässä onkin bulevardi. Tähän tulee 4 tämmöistä maanpäällistä parkkipaikkaa, niin kuin korotettua maanpäällistä maanalaista parkkipaikkaa. Niin tämä bulevardin toinen osa, tämä 200 metriä, on näitä betonielementtiseiniä. No onneksi nyt on Kaarinassa tehty, oli tämä Kaarinan kehityskilpailu, eli toivottavasti nyt täällä otetaan. Täällä on hyvä uusi kaupunginarkkitehti Taina Riekkinen. Ja niin hän on Turusta kaavoitusarkkitehti. Niin on varmasti näkemystä ja sinänsä tosi hyvä, koska Kaarina tarvitsee, niin nyt tällä nousukaudella tuli hyvän näköinen kaupunkikortteli.
nyt on vähän lama, mutta jos seuraava nousukausi, niin saataisiin seuraava kortteri fiksattua. Joo. Eikö tässä ollut joku kilpailu? Joo. Mikä toi on toi? Onko se Lietoon johtava tie? Tiikkiöön. Sinne toista puolta. Tästä ei tätä boulevardia, vaan No, kun tässä oli siis koko Kaarinan keskustan kilpailu. Joo. Kehityskilpailu. Siinä oli mun mielestä aika hyvin, olisiko ollut 30-40 entry. Eli ihan niin kuin, en ole kauheasti tutustunut, katoin nopeasti silloin kun ne tuli, että voitaisiin muuten joku päivä katsella. Ja Turunkin kaavoja voisi nyt, kun on siellä Myllysilla tunneli, mikä se siihen vieressä. Joo. Niin voitaisiin katsoa yhdessä vähän, että mikä on niinku hyvää, koska rakennussuunnittelijanakin olisi ihan kiva tietää, mikä on niinku kaavoituksellisesti hyvää. Ei tässä on vähän se ongelma, että on niinku selkeästi on kaavoitus ja sitten on rakennussuunnittelu, niin meillä on aika vähän kosketuspintaa. Et munkin kosketuspinta on kuitenkin niinku rakennusvalvonnan kautta. Niin, ja se rakennusluvan hakeminen on se. Joo, ja sitten te vaikutatte sieltä, teiltä kysytään jotain joskus johonkin, mutta itse asiassa niinku, että rakennussuunnittelun ja kaavoituksen välinen niinku silta tuntuu, en mä tiedä, onko se samaa mieltä. Mä nyt heitän tätä ihan lonkalta, koska mä just tajusin, että eihän meillä ole kauheasti mitään yhtymäpintaa, kosketuspintaa. Joo, ei pääse. Tavallaan siinä on semmoinen pieni välikäsi, että niinku rakennussuunnittelija kumminkin toteuttaa sitä kaavoittajan visioa tavallaan jollain tasolla, niin siinä voisi olla paljon enemmänkin yhteistyötä. Että se kaavan suunnittelijan tavallaan visio sille alueelle tulisi selkeämmin esille, ettei se ole sitten silleen, että just kaavoittajat valittaa, että no tähänkin onnistuivat pilaamaan tämän kaavan tai toteuttamaan huonosti ja näin edespäin. Niin, ei arkkitehti, joka suunnittelee sitä rakennusta, ei se olisi tiennyt. Niin. Ja sitten se, että ettei niistä määräyksistä tai näistä tulisi niin monimutkaisia ja niin sitovia, niin sitten se voisi olla ehkä helpompaa, että pienemmistä, totta kai isoista kaavoistahan nyt on paljon keskustelua, sitten se on näiden isojen toimistojen ja kaavoituksen joku välisiä tapaamisia, en tiedä. Mutta ihan pienemmistäkin, että kaavoittaja se esittelisi niin kuin yksittäisinkin tapahtumiin, niin kuin suunnitteluihin, että miksi on esimerkiksi valittu tämmöinen, ettei sitä kattokulmaa, kun asiakas haluaa kattokulman loivemman ja se kaavassa sanoo, että se pitää olla tämä kattokulma jossain alueella, whatever, niin ettei sitä nyt vänkää. Kun jos kaavoittaja sanoo, että joo, että me ollaan päätetty, että kaikki olisi samassa kulmassa, niin sä näet tässä, että ne näyttää hyvältä, se on yhtenäinen. Eli me ei anneta tästä nyt. Niin sitten se on niin helppo sanoa sitten asiakkaan, että ei se ole menossa. Nimenomaan, joo. Ja tämmöistä yhteistyötä on, niin kuin suunnitellaankin. Että tiivistetään tavallaan niin kuin rakennusvalvonnan ja sitten kaavoituksen välistä yhteistyötä. Niin saadaan kumminkin jo askel lähemmäs sit teitä. Mä tiedän, ettei se ole silleen, että rakennusvalvonta lukee kaavaa ja sitten kyselee kaavoittajilta perään sen jälkeen, vaan me oikeasti esiteltäisiin näitä kaavoja rakennusvalvonnalle. Että rakennusvalvonnan työntekijätkin ymmärtää sitten, että mikä tässä kaavassa on myös niin kuin taustana. Eikö se voisi olla ihan sellainen, että aina kun kaava valmistuu, kaavoittaja, esimerkiksi esittelytila, eikö se pitää olla kyllä se, että se on hyväksytty kaava. Tuohon suurtorille esittelemään. No ei se, siis se olisi hienoa. Ja sitten, niin jos ei tykkää, niin kivittää. Tai ainakin tomaatteja. Tomaatteja, niin se on vähän rauhanomaisempaa. Niin, mutta siis että sellainen, että tulisi kaavan selostus, YouTube-video. Tässä on 3 minuuttia tästä kaavasta. Video. Ja sitten sä näkisit aina kaikkiin alueisiin, niin on se esittely, että mitä siinä on haettu ja minkä takia. Ja sitten, että on yhteistiedot oikealle henkilölle, että tiedetään, ettei kaikki soita Kristiina Hoville joka asiasta. Toi on taas toi naapuri. Aivan. En mä tiedä, kuinka paljon ihmiset soittaa Kristiina Hoville. Mutta siis, että jos asia koskee sua, niin en mä tiedä, kuka on alueen kaavoittanut. Se aika paljon täytyy nähdä jo vaivaa, että löytää kaavoittaja ja rupeaa löytää jotain soittoaikoja tai mitään. Joo.
Kyllä sen saa sieltä kaavakartasta. Jos sen kaivaa sieltä nettisivuilta esiin, niin siellä on mun allekirjoitukseni siellä alla, sit kun mä oon tehnyt sen kaavan. Okay. Mutta on siinä kumminkin siis saa kaivaa sitä esille. Ja meillä on myös olemassa kaavaselostuksia, jossa kuvaillaan näitä niin kuin lähtökohtia niihin, mutta ne on todella pitkiä dokumentteja. Ne on semmoisia tyypillisiä niin kuin kaupungin byrokraattisia dokumentteja. Et siellä sitten, siinä on semmoinen muutaman 100 sivun novelli, mitä saa lukea, että sä ymmärrät sen kaavan. No niin, se on se, mihin on ihan varmasti kiinnostusta ja aikaa lukea se. Niin tähän on kyllä, niin kuin, tässä on tilaa parantaa myös tätä prosessia. Joo. Mä en ole ihan niin kuin, hyppäämässä ihan tähän kelkkaan, että tehdään YouTube-videoita, mutta jotain vastaavaa. No voi tämmöisiä podcasteja tehdä. Niin, sitä voi kehittää tätä ideaa. Joo. Hei, TikTokki, tanssivideo. Niin, esitellään kaava tanssin muodolla, 30-sekuntisen tanssin muodolla. Hei, yksi mikä jäi tuossa alussa, kun sä oot opiskellut Göteborgissa se on vähän niin kuin ylikasvanut Turku. Se on kartalla hirveän saman näköinen. Okei, vähän niin kuin Aurajoki olisi vähän leveämpi. Mm-hmm. Mutta jos katsoo Göteborgia niin kuin ilmeeltään, niin siinä on niin kuin tosi paljon yhtymäkohtia. Että on tämmöinen merivirta, tai se on delta on rakentunut. Mutta tavallaan meri tulee niin kuin jokea pitkin ihan keskustaan. Meillähän tulee ruotsilaivat lähes keskustaan, siis jos ajatellaan, niin tosi lähelle ja isoja risteilijöitä kuitenkin ja näin. Se oli myös, Göteborg on rakennettu 7 määrä, vai mitä sä sanoit? Joo, se on meiltä jäi sekin tarkistamatta se nyt. Sama, hyvin. 7, 9, whatever. Niin, mutta joo, siis semmoisia kukkuloiden päälle ja kukkuloiden väliin se on rakennettu. Silleen kartalla se näyttää silleen tosi hyvältä ja yhtenäiseltä, mutta sitten ne kukkulat tosiaan on aikamoisia esteitäkin siellä välissä. Et se on vähän niin kuin siellä keskustasta lähtee semmoisia sormia niiden kukkuloiden väliin, mitkä on sitten niin näitä kulkureittejä. Ja siis todella paljon muistuttaa Turkuun niin kuin ihan fiilikseltäänkin. Samanlaista Niin, ettei se ole niin hirveän kiva paikka sit vai? No on. Niin kuin mä sanoin, niin mä tykkään Turusta ja mä tykkään Göteborgistakin, että on sielläkin tehty hyviä asioita molemmissa. Ja siellä on samanlainen kostoskeskus ihan keskustassa, kun meillä on Hansa, niin siellä on mikäs se nyt nimi onkaan? Zooma äkkiä sisään, niin katsotaan tuossa maihin. Nyt kun tuli Tenkkapo, tuo Nordstar. Joo, niin se on paikallinen Hansa-kortteli. Siellä on vanhaa kaupunkia vähän enemmän säilynyt mitä Turussa. Turussa on se 1 korttelin verran. Onko syynä se, että ne ei ole kauhean hyvin ottanut viime sotiin osaa? Mahdollisesti. Ettei ole hirveästi pommiteltu tuolla. Ja mikä on säästänyt rahaa. Ja sitten Göteborgissa on semmoinenkin hauska tarina, että siellä on toi East India Trading Company pitänyt päämajaa siellä. Ja sitten näiden niin omistajaherrat, sitten kun tämä niin yritys on vihdoin mennyt nurin, niin kyllähän näille omistajille on jäänyt paljon rahaa. Yeah. Niin esimerkiksi tämä mun koulu, niin Chalmers, on niin saanut nimensä yhdeltä tämmöiseltä omistajaperheeltä, koska se on niin lahjoittanut vaan ne rahat siihen. Se on muuten se koulu on rakennettu ilmaisella työvoimaa. Ilmaisella työvoimaa. Ja sitten Sahlgrenska, mikä on niin tämä paikallinen yliopistollinen sairaala, niin sekin on rakennettu, niin kuin Sahlgrenska on ollut yksi näistä omistajaherroista. Okei. Niin suurin ero Göteborgin ja Turun välillä on ollut se, että siellä Göteborgissa on ollut paljon rahaa. Ja no se on aika iso ero. Se on loppujen lopuksi aika iso ero. Ja sitten kun katsoo Göteborgin oopperataloa ja sitten katsoo Oslon oopperataloa, niin siinäkin näkyy pieni ero. Että toisessa on ollut vähän enemmän rahaa, mitä käyttää tähän. Kyllä se, ja me keskusteltiin tästä, että mikä Ruotsin kaupungeissa on just, että niitä ei ole pommitettu. Toinen maailmansota kuitenkin on ensimmäinen niin kuin pommitus
sota, että kaupunkeja pistetään sileeksi. Ei ensimmäisessä maailmansodassa vielä, niin kuin, siellä meni alueita, ei joku Verdun oli aika peltoa, mutta se oli peltoa jo alun perin. Elikkä, joo, sinne kaivettiin muutamat vallihaudat ja pysyttiin niissä vallihaudoissa. Joo. Ja kuolemassa siinä välissä. Joo, ja kaupungeissa elettiin ihan normaaliin. Niin. Kun on säästynyt toiset maailmansodat, sitten se, että on kuitenkin sotakoneisto on tarvinnut terästä, ja sitten kun Ruotsilla on ollut terästä, ja sitten kun sitä on saatu vähän niin kuin molemmin puolin myytyä, että ei ole silleen tarvinnut, tai on niin kuin ollut menekkiä. Ja sitten ei se sota-aika pelkästään, mutta sitten jälleenrakentaminen, niin kun sulla on täyskoneisto, kun periaatteessa koko Euroopassa on pula kaikesta, ja sitten kun sulla on kaikkea, niin sä saat aika hyvin niin kuin, asiat. Eli Ruotsi kävi aika hyvä tuuri tuossa, ja se näkyy just kaupunkirakentamisessa siinä, että ne vanhat talot on niitä vanhoja taloja. Niitä ei niin kuin, joku sanotaan Lontoa on rakennettu paljon, no Berliini, niin kuin tämmöiset kaupungit, jotka on vedetty ihan matalaksi, niin nehän on rakennettu, vaikka siellä on rakennettu uudestaan klassiset niin kuin uudelleen vanhan mukaisesti, mutta se on kuitenkin niin kuin kaupunkisuunnitteluasia. Tai tämmöinen ihan mielenkiintoinen, miten Ruotsi on saanut säilytettyä nämä vanhat rakennuksensa paremmin kuin monissa muissa Euroopan maissa. On se, mutta on täällä Ruotsissa näitä samoja ongelmia kuin meillä on Suomessakin tai Turussakin ollut. Että Turussa puhutaan Turun taudista, mikä ei ole niin kuin millään tavalla yksin Turun ongelma. Että sehän nyt on, niin kuin, kävin just lomalla Brysselissä ja sitä kutsutaan brysselisaatioksi maailmassa. Sitä, että puretaan vanhoja taloja ja rakennetaan semmoisia sieluttomia lasisia torneja tilalle. Niin Turussahan me ollaan vältytty aika hyvin näiltä lasisilta torneilta vielä tähän mennessä. Joo, kyllä siinä on Vihanto halusi tehdä siihen Vikken viereen. Viiklundin viereen. 40-kerroksinen kerrostalo. Joo, siinä oli korkea. Ei se muistaakseni niin korkea ollut, mutta ihan kuitenkin niin kuin korkea talo. Mutta se ei mennyt läpi. Siitä on joku melkein 15 vuotta aikaa. Joo. Mutta jos on samanlaisia kaupunkeja, Göteborg ja Turku, ja Göteborgissa on siis yli 500 000 ihmistä, että se oli niin kuin kooltaan niin tämä varsinainen Helsinki aika lähelle, mutta on selkeästi niin kuin turkumaisia piirteitä, niin mitä siellä on niin kuin sitten hyvää, tai sanotaan mikä olisi niin kuin, mikä siellä on huonosti, mitä Turku ei saa tehdä, jos Turussa yhtäkkiä tulee joku veturi, mikä tekee tästä 500 000 kaupungin, että kolminkertaistuu väkiluku, niin mitä... Tämä tunnin juna ja ratikka, kun tulee, niin siinä se on. Se on heti kolminkertainen ensi viikolla. Joo. No siis täällähän on myös niin kuin segregaatio-ongelma, niin kuin on Turun lähiöissäkin, niin ei tämä Göteborg ole säilynyt siltä sen paremmin. Että meillä on toi Aurajoki jakaa sen mukavasti niin kuin kahteen hyvään kaupungin osaan. On täällä puolella Toispoljokkea, niin kumpi vaan on niin kuin kiva paikka asua. Niin täällä kun menee ton niin kuin leveämmän ton sillan yli tosta noin, niin siellä on ne pohjoisen lähiöt on aika silleen huonomaineisia ainakin. Okei. Et siellä silloin kun me käytiin Göteborgissa Safan kanssa opintomatkalla, niin multa kyseltiin silleen, että mennäänkö me niille alueille, missä räjähtelee granaatteja ja missä autot palaa kaduilla. Ja sitten mä olin silleen, että ei sitä nyt ihan joka päivä käy. Mutta hauska tarina. Sitten menitte sinne ja siellä Kyllä me käytiin niilläkin alueilla ja kyllä ne oli ihan kaupunkisuunnittelun kannalta ihan kivoja semmoisia niin kuin lähiöalueita. Että siellä on isot puistot ja isot rakennukset, että se on semmoinen niin kuin just Le Corbusierin Pariisi. Mutta ne on kaikki rakennettu se niin 65-75. Että kun täällä oli Ruotsissa semmoinen miljoon-programmi, eli 1 000 000 asuntoa 10 vuoden aikana. Ja ne vissiin onnistuisikin siinä. Että niin kuin, sieltä niin kuin nämä meidän standardisoinnitkin on niin kuin kotoisin siellä. Ruotsissa on tehty tutkimus siitä paljon, että miten saadaan niin kuin oikein niin kuin koneistettua tämä rakennustuotanto. Ja siis millä vuosikymmenellä? Se on mun mielestä miljoon-programmit oli 65-74.
Okei. Joo, Suomen lähiön huippuvuosi taisi olla 74, yli 70 000 asuntoa. Mikäs se olisi ollut, joku tämmöinen, mutta ihan niin kuin aika isoja määriä suomalaisittain. Joo, mutta täällä tosiaan tehtiin paljon tutkimusta siitä, että millainen keittiö on, miten saa niin kuin pienennetty kaiken ja niin kuin standardisoitu kaiken, että se on niin kuin helppo rakentaa valmiina palasina. Niin näistä miljoonasta asunnosta, niin kaikki nämä lähiöt on syntynyt just siitä. Ja sen takia ne on niin hirveän suosittuja kaikkien keskuudessa, kun on niin kuin just näitä Le Corbusierin kaupunkisuunnitteluoppeja otettu, että niin kuin rakennus on kone ihmisen asumiseen, niin siellä on halpoja asuntoja ja sitten se taas aiheuttaa tätä segregaatioa. Niin ja mulla on semmoinen kuva, että Ruotsissa ei sitä segregaatio ihan hirveästi, vaikka on tämmöinen mööttekulttuuri ja tosi pehmeä kulttuuri, mun mielestä Ruotsi edustaa sellaista tasa-arvosta ja pehmeätä, niin heillä on kuitenkin mun mielestä ollut aika sellainen tapa, että ulkomaalaiset, vähäosaiset, kaikki, niin saa mennä sinne omalle alueelle ja pysyä siellä. Vähän sellaiseksi, se on niin kuin muodostunut, joo, koska just nämä niin kuin melkein joka kaupungissa, kun on näitä miljoonprogrammit niin kuin alueita, niin sinnehän on kaikki sysätty. Joo, ja esimerkiksi Englannissa on siis tämmöinen, kai se laki on, ei se voi olla pelkkä käytäntö, että jokaisessa paikassa täytyy olla niitä council estateja. Jokaisessa, niin kuin, mitä kyliä ne on, siis Lontookin on kyliä, mitkä on vaan kasvanut yhtään, tai boroughs ja tämmöisiä, niin jokaisessa pitää olla niitä. Eli mihinkään ei niin kuin synny sitä niin kuin puhdasta gettoa, vaan että tavallaan pilataan kaikki alueet vähän, jolloin se alueen pilaantuminen pysyy käsissä. Se on ikävää, että ne alueet pilaantuu, siis saa ihan sanoa niin, koska sinne tulee hirveän määrä huumeita, väkivaltaa ja tämmöisiä, jos esimerkiksi paljon niin kuin prosentuaalisesti, jos pistetään paljon ihmisiä, joilla on vähäosaisia, niin sitten sieltä tulee tietynlaisia haasteita, syntyy sieltä. Niin heillä on tämmöinen jostain syystä, jos sä meet katsoo noiden Lontoon rikkaiden aluetta, sieltä on jäänyt pois. Ja. Bulgaaris ei näy. Ei näy siellä ei varmaan edes näy niinku sitä ekaa torniakaan, kun eihän Lontoossa ole niinku asuntaloja, kerrostaloja muuta kuin council estateja. Eikä kaikki muu asuu niissä matalissa townhouseissa tai pienemmissä terraced houseissa tai missä 1-4 kerrosta. Joo, tietenkin. Et ainoastaan köyhät asuu niinku kerrostaloissa. Ja niitä on sitten tosiaan ripoteltu. Thatcherin aikaa siellä oli semmoinen politiikka, että sai ostaa. Siihen tuli joku valtionlainoitus. Ja jos mä ymmärtän oikein, niin se oli tosi edullista lainaa. Et jos sä oot asunut tietyn ajan vuokralla, tämmöisessä kaupungin vuokrakämpässä, niin sä sait niin kuin lunastaa sen itsellesi. Ja se muutti, vaikka sitä kritisoitiin paljon, mutta se muutti sen, että silloin kun ne ihmiset omistikin ne asunnot, niin sitten niistä alettiin pitää huolta ja se oli niin kuin tosi hyvä. Ja sitten kävi silleen, että esimerkiksi Canary Wharf, joka on niin kuin vasta nyt 20 vuoden aikana syntynyt, että se on tämmöinen niin kuin Lontoon rahankeskus, Isle of Dogs. Siellä on näitä Gherkinit ja nämä. Ei se on niin kuin EC1, Whitechapelissa ja siellä päin, mutta Isle of Dogs on yksi semmoinen mutka, se on siellä Millennium Hall ja tämmöisen London City Airportin vieressä, mutta se ei ole niin kuin, ei siinä ole kukaan turisti mene, koska siellä ei tapahdu mitään, siellä on vaan pilvenpiirtein pankkeja ja näitä. Mutta siellä on myös 2 council estate-tornia, jotain 15-20 kerroksista tornia, en nyt muista, mutta korkeita. Ja just joku kertoi, että siellä ei asu ainuttakaan vähäosasta. Jos sä ajattelet niin kuin rikkaimmassa Lontoossa, missä eniten rahaa pyörii, ja sitten sulla on 2 tällaista tornia, niin ne on niin kuin alivuokrattu tuhansilla ja tuhansilla punnilla kuukaudessa. Pienet council estate-kämpät ja ihan priimakunnossa ne on pistetty.
Eli ketkuttelemalla on saatu, niin kuin, no joku asuu kaupungin vuokrakämpässä tuella, sitten se alivuokraa se jollekin multimiljonäärille. Niin tämmöistä tapahtuu. Mutta se on ehkä ihan molemmista, niin kuin siis se, että gettoutuminen on tavallaan sellainen poliittinen päätös, että siivotaan roskat matoalle. Sitten taas tämä antikettoutuminen, että kaikki ongelmat tasoitellaan kauniisti. Siinäkin on kyllä omat huonot puolensa. Mun mielestä niin kuin Lonto oli, mä oon asunut Väli-Amerikassa, Länsi-Afrikassa, paljon paikoissa, missä voi olla vaarallistakin. Niin ainoa, missä mä oon pelännyt, niin on Itä-Lontoa. Oot double-deckeri, tuut illalla koulusta sun läppärin mukaan laukussa. Se on kello joku 10-11 illalla. Ja teet sen virheen, että menet double-deckerin yläkertaan. Ja sit se 16-vuotiaiden jengi tulee sinne, niin ai. Siinä miettii, että segregaatio on ihan hyvä asia. Tämä pitää varmaan leikata. Joo, tätä voi vähän leikellä. Joo. Niin tuolla oli muuten Göteborgissa, katoin, niin siellä on Pohjois-Euroopan suurin ratikkaverkosto, tämmöinen knoppitieto. Joo, toimii hyvin, päästiin liikkumaan hyvin meidän opintomatkallakin. Käytettiin 1 päivä kokonaan niin julkista liikennettä, ja se julkinen liikenne menee ihan vierisiin kaupunkeihin, että siellä on Mölndal tuonne etelään päin, niin sinnekin asti pääsee ihan ratikalla. Vaikka sä et ilmeisesti ratikkoja arvostanutkaan. Mutta... Mä arvostan ratikkoja suuresti, mutta mä olen niin kuin ikävä kyllä vielä skeptinen Turun ratikkaprosessiin. Tai siis 4 bussilinjan korvaaminen 200 miljoonan järjestelmällä, niin mun mielestä varistoilta voidaan vaikka kantaa ihmisiä aika pitkään niin kuin sillä rahalla. Tai mennä takseen pari vuosikymmentä. Ei sitä ole. Vielä ei ole mulle, siis jos se olisi, niin se olisi tosi jees. Mutta onko se tätä päivää? Onko tulevaisuus? No ei meidän kannata. Vedetään joku ihan oma show tuosta ratikkakeskustelusta vaikka. Pidetään. Joo, koska se on niin mulle vaikka tunteita. Se on päätetty, niin sitten... Ei se mitään päätetty varmaan. Ei olekaan, mutta sitten kun se on päätetty, niin pidetään sitten. Sitten ruvetaan jälkikäteen haukkuminen. on aina, se on just sitä, mistä mä tykkään. Niin, hei, eiköhän tää ole tässä. Kuulijoille, jos jompikumpi teistä pysyy mukana näin pitkään, niin kyllä me sitten ollaan ansaittu se tykkääminen ja että ota kanava seurantaa. Ja siinä on joku kello ja jotain YouTubessa, jotain tällaisia. Niin saadaan tykkäämisiä. Tai jotain. Niin, Kuulostaa sille, että YouTube on ollut hyvin hallussa. No, en mä tiedä. Joo. Kai me laitetaan like and subscribe. Joo. Itse asiassa mulla on YouTube Premiumaa ja aika ollut kattonut paljon. No. Mutta Mut kuitenkin kiitos kuulijoille. Kiitos Miska. Palataan tähän ja tehdään seuraavassa jaksossa jotain. Nyt kun ollaan päästy sun kanssa alkuun, niin tehdään jotain vielä hauskempaa. Ei tästä voi hauskempaa olla. Sitten seuraavaksi tarvitsisi olla huumorintaju. Eikä emme sellaisen. No, ei meillä ole varaa semmoiseen. Niin, tai sitten me tarvitaan joku 3. henkilö tähän, joka olisi hauska. Totta. Mun serkku on stand-up-koomikko. Hän on myös editoi nää. Haluat kysyä sieltä, jos se tuntee Sami Hedbergin. Markukselle, että saa lisätä sinne loppuun jonkun kasku, jos mieli tekee. Ei mitään, kiitos. Ja palataan tähän